I brought you something from Finland. This is something called salmiakki. Salmiakki. Wanna try it? One, two, three, some maybe wash. Yeah, yeah. Well, what am I? I'm all about. Bomba. Do it again. Not poison. Just try it. Ay. Homman nimi on tämä. Tukijoukkojaan kasvattavat muusikot Jonna, Kim, Tijan ja Anssi lähetettiin Afrikkaan kartoittamaan avun tarvetta ja katsomaan, mistä Unicefin projekteissa on oikein kysymys. En mä tiedä, mun mielestä täällä Afrikassa kumminkin loppupeleissä nyt ensituntumalta vaikuttaisi silleen, että täällä nyt niin hirveä erilaista kumminkaan kuin Suomessa. Sorry to say yes, Suurlähettiläät is not okay. One of them yet. Everybody knows souvarit. Not in Ghana. Do you know how to play pesäpallo? Are you alright? I'm Rocky Daouni, one of Ghana's leading musicians and activists. Ghana on yksi lukuisista Unicefin kehityskohteista. Jendin kylä Pohjois-Ghanassa on hyvä esimerkki kehitystyöstä. Naiset kokoontuu, että ne voi keskustella ongelmia, mitä niillä on lasten kasvatuksen kanssa, tai mitä oireita lapsella on, jos ne hakee neuvoa muita äidiltä. Ja sitten Unicef on kouluttanut, ja täällä on sairaanhoitajia, jotka sitten neuvoo niitä. On monta ihmisiä, jotka ei osaa lukea vielä, niin kuvien kautta näyttää niille tilanteita. Olisin voinut jäädä kyllä tuonne. Tuo ihan... Mulla on yksi hyvä ystävä. Puhtaan juomaveden riittävä saanti on tärkeää. Sitä on suomalaisena vaikea täydellisesti ymmärtää. Oli tässä on meneillä, että sen Guinea-wormin, jolla en valitettavasti tiedä suomenkielistä termiä, poistaminen. Tässä on kyseessä semmoinen loiseläin, joka tulee saastuneesta vedestä. Aliravittujen lasten sairaala on vierailun arvoinen kokemus. Kaksi tällaisessa päivässä lapsi jatkaa elämistä. Kaikki tarvittavaa tässä. Tikun ohuet raajat saadaan Hello, this is Tijan, coming straight out of Senegal and Finland, here with my Finnish brothers and sister. And we are here with Rocky Daouni, with UNICEF, helping to bring awareness about the problems in Ghana and bringing it back to Finland, back to Europe, and get some donations. Sairaalat, koulut, päiväkodit, kaikkialla oikean tiedon levittäminen on ensiarvoisen tärkeää. So that team is our defender, or they are soldiers that help us, so that when something is coming to attack us, they will fight it away. You get that? So that team is called the immune system in your body. What you have to know is that you have to take that information and pass it on to your neighborhood and let people know. Paljon oppimista, että saa nähdä niinku
asioita, mistä ne on vaan nähnyt telkkarista. Ja on tuommoinen vahva kuva päästä, mitä Afrikka on, ja mä luulen, että se muuttuu aika paljon, kun näkee